Saavuttakaa moottori. Mikä leiri teillä täällä oikein onhan? Se olette hyvä takanista vai mitä? Huumetarkastus. Olkaa hyvä nouskaa pyöräseläistä. Näytäks me jotain vittu huumehöröltä? Mulla on prokkis meneillään tuolla. Alkaa keikkakoon. Se vittu puupaa tajuu kuka mä oon. Henri Olavi Aaltonen. Haaka rokkitähti. Kato, säkin oot tullut kattoo meidän showta. Jette bra. Nouskaas ylös siitä molemmat. Takki tänne ja housun taskut tyhjäksi. Alkaaks olla epäilyttävät fyrkat? Mitä? Joko alkaa olla epäilyttävät summat? Vaatteet pois.